Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää on mun kanava Lonely Urbaneks. Tänään olin tosiaan etsimässä tässä semmoista hylättyä maatilaa ja sattumalta sitten satuin kattoon tänne mettän siimekseen, niin täällä näkyy tollanen vanha auto. Ja ajattelin, että mä pääsen kuvaan teille, koska mitä ilmeisemmin se jotain teistä kiinnostaa. Että lähdetään kattoon sitä tästä äkkiseltään. Tollanen pirssi ja mulla ei ole tästä mitään hajua. Mikä auto tämä on, tai voisin veikata, että se on joku venäläisvalmisteinen, tai sitten voisi olla joku Austin, en tiedä. Uskon, että teistä katsojissa löytyy tietoa näistä autoasioista, että pistäkää kommentteja, niin minä tiedän, ja ne katsojat, jotka ei tiedä, niin saa samalla kans siitä tiedon. Niin kuvataan tästä tällainen lyhyt videonpätkä metsäautosta. Että ilmeisesti se on täällä aika kauan makoillut, kun katselee, tuossa on iso vahva risukerros ja mätästä päällä ja näin poispäin. Että näköjään keula siitä on hävinnyt johonkin ja eikä pyöriä alla. Ja perää tuossa vähän rapsuttelin, niin ei sitä kyllä mitään saanut selvää. Tuolla se on siellä näköjään. Tuossa on ilmeisesti ollut takavalo tai jarruvalo, mikä se nyt on. En tiedä, onko ollut molemmin puolin sitten. Katsotaan tästä takaikkunasta vähän sisään. Heikolta näyttää, että etupenki puuttuu. Takapenkistä on joku raato vielä jäljellä. Että tää voisi olla joku Moskovitsi, ehkä. Miettii, että siellä yhdessä talossa, missä mä kävin, niin siellä pihassa oli Moskovitsi, jossa oli tämmöiset samanlaiset ovet, jotka aukeaa niin kuin Laron ovet. Katsotaan tänne sisälle päin vähän. Sieltä mittaristosta puuttuu puolet, että ei oo mitään tallessa. Ikkunat on nyt sinänsä ehjänä, että lukuun ottamatta näitä takalasia ja etulasia, että ne on aikojen saatossa särkynyt. Katsotaan tuonne takapenkillekin. Siellä on jouset jäljellä, että ei siellä niin kuin kovin monelle ihmiselle tilaa tuossa on ollut. Hyvin pienet tilat, että pari 120 kilosta äijää tuonne, niin voi sanoa, että se on täynnä niin kuin säilykepurkki. Onkohan tuossa? Tästä taitaa olla itse asiassa kuule vilikut. Joo. Siinä on mennä sähkökin, eli ne on noussut sitä pystyyn, kun on ruvettu vilikuttelemaan. Tuossa on toinen vielä ehejänä. Otetaan täältäkin vähän sisäkuvaa. Näin. Ei sitä kyllä mitään niinku selvää saata. Puskuri siellä näytti olevan. Näin poispäin. Semmonen auto. Noi. Elikkä tässä oli tämmönen vähän lyhyempi video tällä kertaa. Ja minä jatkan tästä matkaa kohti seuraavaa paikkaa, että miltä se näyttää siellä. Pitäisi olla iso hylätty maatila, mutta sitä ei tiedä, että missä kunnossa on, että kun ollaan aika syvällä korvessa, niin on voinut romahtaa jo aikapäiviä sitten. Mutta sen kummemmitta lätinöittäni minä lopetan jatkan matkat. Kiitti kun katsotaan videoja, se on moro!